Tuo on aika hyvä juttu kyllä tuo elokuvateatteri. Ai joo. Vähän piristystä. Me käytiin kattoo yksi italialainen sellainen klassikkoleffa. Okei. Polkupyörävaras. Ootko nähnyt se? Muistanpa silloin, kun mun mummo vei lapsena elokuviin. Karkkilassa on aina kiva käydä. Eikö se ole? Tää tuntui oikeesti kodilta. Tuntui kodilta ja Karkkila on vähän kuin yksi perhe. Hyvä, kun teet Metsurin tarina elokuva. Kyllä. Tulen katsomaan sitten, kun on valmis. Ja näytetään se Laikassa ehdottomasti. Kyllä, ehdottomasti. Karkkilassa on kuulemma 1 000 € neliöasunnot toistaiseksi vielä, ennen kuin sitten kaikki stadilaiset hyppää tänne ja vie ne kaikki. Muutetaan tänne. Tämä on minun rakkaustarinani liittyen Karkkilaan ja taiteeseen ja elokuvaan. Joo, minulla on ollut nuoresta asti kovia faneja. Okei. I've been here a long time. I kind of like this village, if I call it village. It's 9,000 people, but it's a village for me. And I want to give something back. Perjantaina tehdään kaikkialla historiaa. Ei enää kukaan muista Karnissa.